Pois tieltä. Otetaan tällainen lumiketjupläjäys tähän. Pari vuotta sitten tehtiin ja se sai hyvän vastaanoton, niin käydään näitä lumiketjuja vähän läpi. Ja siis näähän on nämä meidän lumiketjut, mitä me käytetään, niin näähän on kaikki tarkoitettu vähän kovempaan käyttöön. Että nämä ei ole mitään semmosia kevytketjuja, mitä sitten tuolla niin kuin väliaikaisesti lyödään johonkin citymaasturiin tai muuhun, vaan nämä on sellaisia, mitkä meillä on käytännössä niin kuin kaiken aikaa päällä talvella, kun ajellaan. Ja tässä meillä on ekana. Tässähän on ihan tietenkin kaikista paras pitää. Tämä on tämmöinen työkoneketju ja tässä on ihan piikit. Ja tämä pitää oikeasti tosi hyvin. Syy siihen, minkä takia tämä ei ole nyt missään autossa vielä, niin on se, että nämä on ihan tosi ikävät ajaa. Eli nämä rynksyttää, kun siirrytään tuonne aja-alueelle ihan todella paljon. Eli nämä yleensä menee viimeisenä alle. Tai sitten jos tulee lunta ihan hitokseen. Sitten täällä on, vanhempi NATO-ketju. Nämä oli muistaakseni jossain Ruotsin armeijan keksinnössä, mikä meillä oli, niin yllättäen nämä ketjut jäi meille. Ja näissä yleensä NATO-ketjuissa on se hyvä puoli, että nämä oikeasti kestää, tosin näitäkin on meillä vähän jouduttu virittelemään. Sitten mennään tonne seuraavaan. Eli täällä on nyt uudempi NATO-ketju. Eli tää on vähän erilainen. Tosin tää myös toisaalta menee vähän paremmin tähän renkaan päälle. Ja tietty, kun tää on vähän pienempää ketju, niin tää on kivempi ajaa. Mikä tässä oli erityisen hienoa oli se, että nämä oli kullanväriset, kun nämä tuli. Tosin se oli vaan joku typerä pinnote, että nyt nämä on ihan tämmöiset normiketjun väriset, ne kullanväriset lumiketjut, niin siinä oli mun mielestä kyllä jotain hienoa. Ehkä mä joskus vielä hommaan sellaiset. Sitten täällä ykkösdiskossa, niin tää on se perinteinen, joka löytyy aika monesta, se Jeesuksen vanha. Eli tässä on nyt Jeesuksen vanhat lumiketjut. Kukaan ei muista, mistä nämä on tullut, mutta että ne on hyvät. Ja sitten viimeisenä täällä, niin tää on ihan tällainen yleismallin ketju. Näitä saa mun mielestä ihan hyvin varustetuista autotarvikeliikkeistä. Se on aika pitkä, se lyhennetään vaan oikein mittaiseksi ja toimii näissä meidän hommissa ihan hyvin. Ja oikeastaan jos miettii hintaa, niin mentiin niin kuin kalleimmasta halvimpaan. Eli mä sanoisin, että toi työkoneketju tällä hetkellä on, jos niitä jostain löytyy, niin on kaikista kallein. Ja me ajetaan näillä lumiketjuilla oikeastaan heti ekoista pakkasista jo lähtien. Johtuen lähinnä siitä, että meillä on myös jäätä tuolla meidän ajoalueella tosi paljon. Ja sitten on asiakkaille kivempaa, että niillä autoilla oikeasti pääsee johonkin. Mutta tässä oli nyt tämä pois tieltä lumiketjupläjäys.